Tervetuloa Korsuun, mä olen Miika ja mulla on tänään vieraana Lauri, joka esiintyi jo aikaisemmalla videolla. Tänään meidän puheenaihe on parhaat ja huonoimmat putslet. Mutta ennen kuin me hypätään siihen, Lauri esitteli viime kerralla sen hyvin mittavaa geekkikokoelmaa. Nyt Lauri, sun top kolmonen, saat Sierralta Lukasilta ja jos haluat näiltä kolmansilta tekijöiltä ja saat valita järjestyksen. Klassiseen kysymykseen, Sierra vai Lukas? Aloitetaan siitä, joo. Lukas. Ei kysyttävää. Mutta siitä huolimatta jännä juttu oli se, että Sierran top kolmonen oli kaikkein helpoin näistä. Gabriel Knight Unbox-osassa mainitsen jo, että siellä on top kolmessa on kolme Gabriel Knightia. Että se on kyllä tiukka. Mä oon pelannut Sierraa vähän vähemmän, kuten sanottu, Lukas. Kolmantena on kakkonen, toisena on ykkönen, joka ehkä on niin kuin kokonaisuutena, se on tasapainoisempi, se on pelinä ehkä parempi kuin mitä kolmonen, mutta kolmonen osuu mulle sydämeen niin paljon paremmin, että kakkosena se ykkönenkin on. Niin, nämä on sydämen asioita kyllä, kuitenkin, niin kyllä. Minkäs teet? Lukasilla on sitten, siellä oli vähän hankalampaa. Happeningia. Joo. Kolmonen on sillä, että se nyt voisi olla monikin. Se voisi olla Monkey Island 2, se voisi olla Fate of Atlantis, se voisi olla Dotti. Okei, no nyt on kovia nimiä, jotka... Joo. Kolmanneksi pitää tänään pistää Fate of Atlantis. Se on nyt kolmantena. Se on nyt kolmantena, joo. Kuten sanottu, niin kisailijoita sille pallille on kyllä. Mutta se menköön siihen tänään. Se on siellä. Toisena on Grim Fandango. Se on kakkosena sulla. Joo. Kyllä, kyllä. Siinä on tankkikontrollit. Mä en ole ehtinyt sitä remakeä tsekkaa vielä. Siinähän saa valita, koska Safer on edelleen tänä päivänäkin sitä mieltä, että tankkikontrollit. Siitä on jotain sen remakein aikaisia tekovideoita, missä se on muuta kuin tankkikontrollit. Siihen tosiaan sitten ilmeisesti puolivitsillä sisällytettiin edelleen vanhat tankkikontrollit. Saa valita, että pelaako hirvetosella vai ei. No. Niin ne Calavera-hahmot, se sopii siihen niin loistavaa. Siis kyllä, pienillä polygonimäärillä saadaan ilmeikkästä. Kyllä, se oli hyvä valinta kyllä siihen. Niin kun, että jos joku teema valitaan, ei tarvitse katsoa sitä Monkey Island 4 mun mielestä. Joo. Niin näkee heti, että niin kun, ei hemmetti. No. Grim Fandango kakkosena. Kyllä. Ja ykkösenä, koska pelejähän arvotetaan sen mukaan, että kuinka paljon niissä on pelattavaa, niin on luonnollisesti Indiana Jones and his Desktop Adventures. Oikeasti se on Mangelan ykkönen. No niin, mä vähän ajattelin. Toi oli saastasin vastaus, mikä tuohon kysymykseen voi antaa. Mangelan ykkönen on ensimmäinen seikkailupeli, mitä mä oon pelannut. Siis tämän tyyppinen seikkailu. Mä oon varmaan jotain tekstiseikkailuja koittanut Kuusnevalla ennen sitä. Se on ollut samalla mun siirtymä niin kuin PC:llä. Kypsä on väärä sana, huumoria. Siis se on viimeisen päälle hyvin kirjoitettua huumoria. Se on tehty taiten. Et vaikka se on välillä vähän ei lapsellista, mutta niin kuin lapsen omasta. Kyllä. Se on ollut 11-vuotiaalle oikein oiva niin kuin peli. Mankelan kakkonen oli myös semmoinen, että meneekö se jollekin näistä sijoista, mutta se jäi nyt tällä kertaa. Kyllä, ja mä ymmärrän täysin. Mullakin se niin kuin olisi voinut olla, mutta ei ollut. Siihen on ihan syynsä. Mutta sitten nyt oli tämä kolmas, eli nämä... Kolmansien osapuolet. Kyllä. Ja kolmas on vaikea taas, mutta mä valitsen siihen Discord 1. Se on niin hyvä lisenssipeli. Niin, siis mä en ole Discordia pelannut itse muuta kuin ihan testannut joskus. Joo. Ja mä oon hyvin vähän tutustunut niin kuin Pratchettin tuotantoon. Mä oon tainnut jonkun kirjan niistä lukea. Mutta sehän on erittäin sellaista mielenkiintoista älykästä huumoria. Joo, ja siis kun se on kuitenkin niin vanha peli, se on alkupään Discworldia, joka on pikkusen enemmän niin kuin parodiamaista. Mm. Toki se niin kuin kirjoissakin pääsee hyvin nopeasti sillä omalle huomalleen, mutta varsinkin kun sitten myöhemmät on hyvin niin kuin, paljon niin kuin enemmän pohdiskelevaa. Joo. Tosi julma niin kuin yksinkertaistus, mutta... Bear with me. Sitä myöten sitten kakkoseksi menee ensimmäinen Kyrandia. Siinä oli se poika pääosassa. Joo. Ensimmäisessä on tosiaan prinssi,
joka ei tiedä alussa olevansa prinssi. Se selviää aika nopeasti. Niin. Okei, mutta nyt otetaan se ensimmäinen, niin päästään sen jälkeen oikein asiaankin asti. Ensimmäinen, sit ei tarvinnut tosiaan miettiä, mä tein välittömästi sen, että mikä se on. Nämä muut oli vaikeampia. Indiana Jones Desktop Adventure. Oisin valinnut sen, mutta kun ei sitä voinut enää valita, kun se oli tuo toisessa jo. Mm. The Longest Journey. The Longest Journey. Oliko tämä nyt ihan niin kuin kunnon point and click -peli? Kyllä. Ihan puhtaasti kyllä. Ja spriteillä ja kaikkea. Kyllä. Ja on, hahmot on itse asiassa polygonitavaraa. Okei. Okay. Esirenderoitu. Taustat piirretty. Mutta tota, ihan point and click. Just joo. No hemmetti. Nyt on listattu ja tota, ei tainnut osua kohilleen oikeastaan mikään esimerkiksi Simonkaan ja mun listan kanssa näistä kolmansen osapuolen. Ei, koska katoin teidän videon jossain vaiheessa ja tulin siihen tulokseen, että ne kaikki mitä te listaatte siinä lopussa sen jälkeen, niin, että ei muuten tullut sitäkään, sitäkään ei mainittu ja sitäkään ei mainittu, niin on vissiin kaikki tossa. Nyt ne on mainittu. Kyllä. Mahtavaa. Nyt siirrytään itse asiaan. Nyt ollaan niin kuin pohjat lyöty, suosikit löydetty ja nyt on aika ruveta keskustelemaan sit sitä varsinaisesta asiasta, eli hyvät ja huonot putslet. Niitähän löytyy. Mikä sun mielestä tekee putslesta hyvän? Mä ensinnäkin tykkään. Se on ollut varmaan sellainen juttu, mistä on niin kuin. Sitten kun sen näki niin kuin tavallaan avattuna, niin sellat, juurihan noihan se menee. Mm. Valven, siis muun muassa Half-Lifesta tuttu. Niiden Half-Life 2 jälkeen tulleissa jutuissa on niitä developer-kommentaareja ominaisuuksia. Ja niissä on tosi hyvää niin kuin, juttua yleensä niin pelisuunnittelusta, kaikennäköisestä sellaisesta. Ja jossain sellaisessa törmäsin siihen, että kun niillä on niin kuin pelimekaniikkojen opettamiseen jo se, että niin kuin ensin se opetetaan se juttu. Mm. Sitten vähän ajan päästä se tavallaan toistetaan se, niin kuin, muistutetaan, niin kuin varmistetaan, että se on opittu. Joo. Sitten myöhemmin muistutetaan, että tässä tämmöinen mekaniikka on, jos se on joku sellainen, mitä niin kuin, et kaikki nyt osaa ampua, mutta sillä, että sä voit tehdä näillä asioilla tätä juttua. Kyllä. Ja sitten vielä myöhemmin se asia käännetään niin kuin sanomatta tavallaan päälaelleen, eli joka on se putsle-osuus. Että tavallaan niin kuin sun pitää osata soveltaa sitä aiemmin opittua. Laurilta ja meikäläiseltä aikaisempaan malliin, niin nyt valitaan, niin kuin, kummista aloitetaan? Aloitetaanko huonoista vai hyvistä? Vai mennäänkö 1-1-1-1-1-1? 1-1-1-1-1-1. Niin. Kolmas, toinen. Se sopii, kyllä se sopii. Eli kolmanneksi huonoin putsle. Mulla ne ei ehkä ihan niin tiukassa järjestyksessä, mutta sanotaan nyt tämän videon takia kolmanneksi huonoin putsle, mitä sulle tulee tähän hetkeen mieleen, ja ole hyvä. Ja tääkin itse asiassa, tää oli kans lista, mikä eli tossa, kun yhtäkkiä muistin, että okei. Ja siellä oli alun perin King's Quest 1 ehkä, tämä legendaarinen Rumpelstiltskin. Niin se, joo, sen voidaan käydä tosta myöhemmin keskustelu siitä, mutta se putosi tosiaan mun top 3:sta ihan sen takia, että mä en ole itse sitä koskaan kohdannut. Joo, mulla on kans sama, että mä oon lukenut siitä, mutta kun mä luin sen, niin Longest Journey oli mun kolmansien osapuolien ensimmäisenä, ja mun kolmas tulee nimenomaan siitä, ja putsle ei ole itsessään huono. Putsle on ihan hauska, mutta kun Longest Journey ei ole komediapeli. Se on vähän kevyempää, koska se on fantsuu ja niin edespäin, kuin mitä esimerkiksi toi Gabriel Knightit. Mutta se ei ole missään tapauksessa tämmöinen Monkey Island-tyyppinen komediajuttu, niin, missä voidaan tehdä hassuja juttuja. Joo. Mutta kun se on aikakautensa vanki, niin siinä on hiukan sellaisia putsleja siellä täällä. Siellä on metrokiskoilla on joku avain vai avainkortti, vai mä en muista mikä se on, mikä sun pitää saada sieltä. Mutta kun metrokiskot ne on sähköistetty, niin ethän sä vois sitä sieltä vaan niin vaan ottaa. No, ollaan New Venicessä, joka on siis joku amerikkalainen suurkaupunki kylläkin tulevaisuudessa, mutta niin kuin Venetsiaksi nimetty sen takia, että se on kanaaleita. Ja kanaalissa kelluu puolityhjä kumiankka, joka on itse asiassa korjattu laastarilla. Jostain löytyy noi tommoset niin kuin putki, taka ei putki, vaan siis semmoset niin kuin jousipihdit. Ja sit narua. Ja
siis kumijankka, kun siitä otetaan se laastari pois, mä en muista, että käytetään sitä laastaria johonkin, mutta pointti on se, että kun sä puhallat sen täyteen, niin se pikkuhiljaa menee tyhjäksi. Naru sidotaan pihteihin, ja kun on siis jousella ne pihdit, niin se kumijankka pistetään siihen pihtien ympärille ja puhalletaan täyteen. Joka tarkoittaa sitä, että kun se sitten pikkuhiljaa tyhjenee, niin pihdit myös niin kuin pääsee takaisin sulkeutumaan. Jolle kun sä puhallat sen täyteen, sä voit sen laskea sitten sinne kohti metrokiskoja niin, että se sitten omia aikojaan ottaa kiinni sitä kaavaimesta vai avainkortista tai mikä ikinä siellä metrokiskoilla onko joku. Eli vanha kunnon onki putsle, mutta tämmöisellä pienellä twistillä. Ja tää tapahtuu siis, tää ei tapahdu siellä fantasiamaailmassa, vaan tää tapahtuu tässä niin kuin meidän maailman tulevaisuudessa. Tosiaan taideyliopistokaupungin metroasemalla. Tehdään tämmönen. Jonka niin kuin päähenkilönä on tosiaan taideopiskelija Neitokainen. Niin tää on vähän semmonen, että niin kuin, että tosiaan tää voisi olla ihan hauskaa, kun tää olisi komediapelissä, niin, mutta niin. On niin pois paikaltaan tässä ympäristössä. Joo. Se on hyvä esimerkki just siitä, että pelin niin putsen, niin huono putsle hyvässä paikassa ja päinvastoin voi niin tehdä muuttaa sen niin täysin. Niin samanluonteinen ongelma voi olla väärässä paikassa niin hyvä ja toisessa se voi olla huono. Nimittäin mulla taas sitten tää kolmanneksi huonoin, mikä mulla tulee nyt tähän hätään mieleen, mitä mä pohdiskelin. Niin mun tekisi mieli sanoa tähän, että Space Quest 1 kokonaisuudessaan on huono putsle, mutta mä valitsen Space Quest 1:stä sellaisen kohdan, mikä jäi mua niin kuin oikeasti niin kuin vähän suututtamaan ja harmittamaan, että yhdessä kohdassa Space Questia tämä päähenkilö, jonka nimeä ei vielä silloin ollut Roger Wilco välttämättä, mutta se on se oletusnimi, Haaks rikkoutuu niin kuin autiomaahan. Ja se skimmeri, tai se, onko se sen pakopodi, millä se nyt sitten menee, niin hajoaa. Ja kun sä nouset sieltä pois ja sä katot sitä podia, kirjoitat siihen se Luke Pod, niin sä saatat saada vaan, että it's broken, muistaakseni, jotenkin näin. Mutta jos sä liikut pari pikseliä oikealle ja katot uudestaan, niin sä sanoo, että se on rikki ja siinä maassa on lasia. Samalla komennolla. Kyllä. Samalla komennolla samaa kohdetta, mutta vähän pikkusen eri kohdassa. Ja ilman sitä lasiahan sä et pääse eteenpäin. Mutta jos sä oot niinku huonolla tuurilla vaan kattonut sitä podia siinä ja todennut, että no se on siinä nyt. Ja sä lähdet jatkaa matkaa ja se lasi on siellä ja sit taas... Space Questissa on paljon niin kuin, tää oli vain yksi esimerkki, mutta se oli sellainen, mikä tuli mieleen. Se mun mielestä kyllä korjattiin sitten, että se ei ollut ainakaan edes kaikissa versioissa, mutta jossain se oli. Ja Space Questissa oli paljon näitä tämmöisiä, että jos et tee tätä tässä kohdassa, niin sä et pääse myöhemmin eteenpäin. Ja niitä oli Sierran peleissä muutenkin, ja mä niihin palaan itse asiassa myöhemmin. Mutta siirrytään niihin parempiin. Top 3 niissä hyvissä. Tämä on semmoinen, että tähän ei mun mielestä ole edes viitattu aikaisemmin, ei myöskään sarjan aiemmissa osissa, tämän Joo. videosarjan siis. Monkey Island 1:n Krokimuki. Joo, Krokimuki, jota piti kuljettaa. Sulla on nimenomaan siis siinä vaiheessa, sulla on, onko se Otis nimeltään? Se, joo, se vanki siellä. Vanki, joka on siellä sellissä. Ja sä oot siis, tässä on taas se just, että sitä kaveria, sen kanssa on tehty juttuja tässä jo aikaisemmin. Kyllä, se on se viila ja leipä ja juttu. Nyt sun täytyy saada se sun miehistöä, mutta joo. Kun se on siellä sellissä ja avainta ei ole missään. Tässä vaiheessa skummipaari on tyhjä, en muista syytä, mutta... Joo, se liittyy vissiin Leshak. Joo, joku se... Jotain se on tehnyt, että kaikki meriroskat on haettu siellä. Ja tässä on niin kuin hyvä juttu, niin kuin esimerkki siitä, että... Kun asioita tapahtuu pelimaailmassa, niin niillä on joku syy. Joo, kyllä. Koska on myös sitten sellaisia pelejä, joissa muun muassa niin kun hotspotteja tulee näkyviin ihan vaan milloin sattuu. Niin kun, että vetolaatikkoa ei pystynyt aikaisemmin vetämään, nyt pystyy, kun olet tietyssä vaiheessa peliä. Black Mirror, I'm looking at you. Skummipaari on tyhjä, kaikki on jättänyt noi tyhjät mukinsa pöytään. Ja mä en muista, mistä, onko siellä sitten Krokitynnyri jostain. Pointtihan on se, että kun siis Krokin, tämän nimenomaisen Krokin ainesosat selitetään jossain siellä aikuisella. Joo, kun se luettelee, siellä on hapot ja kaikki muut. Ja siis sehän tarkoittaa juurikin sitä, että se
polttaa kaiken, se syöpyy niistä mukeista läpi myöskin. Kyllä. Ja se kestää X määrän aikaa, kun sä otat inventaarioon mukillisen grogia. Ja se muuttuu pikkuhiljaa niin kuin melting. Ja sitten se loppu menee pois. Sun pitää tosiaan poimia tietty määrä, tai kaikki ne grogimukit sieltä, ottaa siihen yhtään sitä grogia, lähteä käveleen kohti tuota baaria, ja aina kun se yksi meinaa mennä loppuun, niin kaataa se grogi seuraavaan, jonka kanssa sä sitten lopulta meet sinne, kaadat sen lukon päälle ja saat otiksen ulos. Monkey Island 1 on kyllä täynnä noita nerokkaita, tai siis semmosia putsleja, mitä ei oikein muutu aikaisemmin, että niinku tuonne inventaarioesine muuttuu. Joo. Mä en muista, että niitä olisi hirveen, niinku, että sulla on niinku tavallaan siinä niinku sekkari, mitä ei näytetä, mutta se on olemassa siinä. Kyllä. Joo. Ja just se, että noi on aina se koko... Toihan on kirjaimellinen avainputse, sun täytyy saada kirjaimellisesti lukku auki. Mikä on niinkun... Siis tosi moni putslehan on tavallaan, että jos on hanki esine, käytä sitä toiseen paikkaan, niin sehän ei ole mitään muuta kuin, että hanki avain, käytä lukkoon. Kyllä. Vaikka se olisi sitten leipä niin, linnuille. Kyllä, tai just leipä, joka onkin viila. Kyllä. Niin toi on mainio esimerkki siitä, että esineputsleja voi olla muunkinlaisia. Joo. Mulla nousee kolmanneksi Day of the Tentaclen aikamatkustelu sillain niin kuin vähän isompana tavallaan putslena. Just se, että niin kuin se on vähän samaan aikaan niin kuin hyvä ja samaan aikaan huono, mutta se niin kuin tavallaan se semmonen, että kun kolme päähenkilöä, jotka on eri ajoissa, ja kun sä teet täällä jotain, niin siitä seuraa tuolla jotain. Mutta tavallaan se, että sä annat sille, oliko se nyt Thomas Jeffersonin vaimolle sen lipun sijasta tämän lonkeron kuvan, niin Amerikan lippu muuttuu tulevaisuudessa. Musta se oli jotenkin aivan mahtava. Se oli vaan vähän silleen, niin kun, mä en nyt muista niin tarkkaan dottia, mutta että kun Lavernin pitää päästä liikkumaan siellä, niin se, että Amerikan lippu muuttuu siksi lonkeroksi, niin se pystyy pukeutumaan siihen. Niin onko se sitten hirveän loogista? En tiedä. Ja toinen asia, mistä ne tietää, milloin tämä asia on tapahtunut? Että kun joku laittaa sinne menneisyydessä vessan, sinne aikamatkustusvessaan sen esineen, niin mitä se tietää mennä katsoa siellä tulevaisuudessa, että siellä on jotain. Siinä on aukkonsa, mutta me hylätään sen. Esimerkki siitä, että nimenomaan varsinkin komediapeleissä voit olettaa, että pelaaja on mukana siinä juonessa kyllä, tavallaan. Kyllä, että tämä menee nyt näin. Yep. Niin mä tykkäsin siis siitä, koska mä niin kun en muista, että olisiko seikkailupeleissä hirveästi ollut tollaisia, ton tyylisiä putsleja. Niin kun, eihän se ole muuta kuin syy-seuraus, jos sä teet tossa ton, niin tuolla tapahtuu toi. Ottaen huomioon, kuinka suosittua aikamatkailu on Skifissä. Niin. Mä en ole hirveän suuri fani monestikaan. Mä oon hyvälle aikamatkailutavaralle. Niin kuin tykkään tosi paljon, kyllä. Mutta kun suuri osa Skifi-sarjassa tulee aikamatkailujakso, niin se on aina vähän se, että aijaa taas. Koska siinä on tiettyjä tapoja, miten se voi tehdä. Mm-hmm. Siis sä voit vedä joko suljetulla loopilla tai, kyllä, tai niin, sitten, että asioita voi muuttaa tai kyllä. Näin edespäin. Ja siinä on aina tulee herää enemmän kysymyksiä ja sen takia se pitäisi aina pitää niin kuin pienenä ja ei vaikuttaa muihin juoniin, joka sitten esimerkiksi pitkän sarjan yhdessä jaksossa on vähän silleen, että jos nyt pystyt takana, mutta miksi? Miksi ei tule? Niin. Jos niillä on se aikavekkari, millä ne voi siellä tylypahkassa ja niin edelleen. Ei mennä tylypahkaan. Mennään niin, siihen nähden mielestäni hirveän vähän käytetty aikamatkustusta, ja siis nimenomaan niin kuin, aikamatkustuksen mahdollistamaa putsleilua. Peleissä. Kyllä, ja tässä siis niin kuin sanottu, niin vaikka se nyt oli, niin kuin sanoit, että tämä grogihomma oli niin kuin avainputsle, niin tämä nyt oli periaatteessa, tee jotain tuolla, niin tuolla tapahtuu jotain. En mä tiedä, sillekin on varmasti on joku nimi, mutta tässä se nyt tapahtui niin kuin silleen, että kun sä rupeat kelaat, no niin, varmaan, niinhän se varmaan menee, tein nyt sitä lippua rupeaa muuttamaan, jos se ei ole. Ei, Dotissahan on muitakin hyviä, on se, että sä tarvit etikkaa. Niin se haudataan sulla, se viini. Sulla on viiniä, joka haudataan 800 vuodeksi maahan ja kaivetaan tulevaisuudessa ja lähetetään takaisin menneisyyteen, koska sä tarvitset sen etikan siinä samassa ajassa, jolloin sulla on se viini. Kyllä, eli tässä vahvistit mun tämän niin kun pointtini tämän, että
sen pelin putslet oli mun mielestä silleen niin kuin kivoja ja stimuloivia kyllä, nuorelle kyllä. ihmiselle. Toiseksi huonoin. Toiseksi huonoin on sitten taas esimerkki siitä, että kun meillä on hyvä idea, ja sitten sitä saatetaan vähän jalostaa, ja sitten jossain vaiheessa mennään sille tasolle, että ei tavallaan niin kuin ymmärretä, minkä takia se alkuperäinen oli hyvä. Ja tehdään oikeastaan vaan paskaa fanfickiä. Ja nyt puhutaan siis Mankialan nelosesta. No niin, Mankialan nelonen, joka muutenkin on fanfickiä melkein joo. Se on kans vähän semmonen, että on se ehkä mainettaan parempi, mutta toisaalta kun sen maine on todella alhainen, niin... se ei vielä... Siinä on hyviäkin juttuja. Tankikontrollit, grafiikka ei ole sieltä paremmasta päästä. Ja niin edespäin. Pelin huumori sen sijaan paikoin ihan jopa toimivaa. Sitä meinaa juurikin, että siinä on kyllä silloin hetkensä, plus että Dominic Armato on edelleen hyvä kaivas myös siinä. Kyllä, sehän mies paikalla. Kukaan ei muista, että siinäkin on itse asiassa, siis kaikki muistaa, että ykkösessä on Insult Surfing. Kyllä. Kolmosessa on se uusi versio siitä, joka pitää rimpaa. Riimittely. Jep. Tässä nelosessa on versiointi samasta aiheesta. Siinä on Monkey Combat! Jossa on siellä lopussa, kun ollaan Monkey Islandilla, niin siellä on taistelevia apinoita. Joka on siis se, että siis se on yksinkertainen kivipaperisakset, paitsi että niitä moveja on vissiin enemmän, se on lähempänä sitä Lizard Spock-muodostelmaa mun mielestä. Toinen ottaa asennon, niin sun pitää osata vastata siihen tietyllä asennolla. Eli niinku periaate on sama. Joo, mutta... vuoropohjainen Mortal Kombat. Kyllä, joo. Ja sä opit ne muuvit, mikä muuvi toimii mihinkin muuviin sillä, että sä kattelet siellä, seuraat, kun apinat tappelee keskenään. Mm-hmm. And it's horrible. se on aivan kammottavaa ja maailmassa on varmaan kaksi ihmistä plus sinä siellä. Mm. Kommenttiosios, joka on päässyt sen siis ilman minkäännäköistä, koska siis... Mä näin jossain semmoisen listan, missä oli niinku kirjaimilla se, että mikä toimii mihinkin, ja sit se on niinku näin pitkä semmonen. Niitä moveja ei edes oo kuin varmaan vähän toistakymmentä takia. Saattaa olla, että niitä ei edes oo kuin kuusi tai... Niin, mutta se silti niinku, jos mietit sitä niinku... Monkey Island 1:n sitä miekkatappeluhommaa. Mistä olemme tulleet ja tähän päädyimme. Niin. Ja se, että vaikka se onkin niin kuin jälkikäteen mietittynä toisella läpipeluulla, se voi olla jo vähän tämmöistä niin kuin paddingia, jos sä mietit niin kuin Monkey Island 1:stä. On, koska niin... siis sähän et voi skipata sitä niin, millään tavalla. Sä niin. et voi tietää ennalta, sun täytyy opetella kyllä. erikseen pelaamalla ne kaikki. Sä odotat, että milloin kyllä. se sanoo sen, ja sit kun sulla on riittävä kokoelma niitä, niin sitten sen päästä eteenpäin. Ja nehän on hauskoja ekalla kyllä. kerralla, mutta... Ja siinäkin on se, että sen varsinainen putslehan ei ole se. Vaan se varsinainen putsle on siinä vaiheessa niin, sitten, kun sä menet vastaan, joo, koska sillä on omat. Kyllä, ja niitä pitää samoja vastauksia käyttää sitten siihen. Mun ongelmani toiseksi huonoin on jälleen vähän sama kuin sulla tää sun ensimmäinen, että se on vähän semmonen niinku kauneusvirhe lähes niinku suorastaan mahtavassa täydellisessä pelissä, mikä sulla oli listan kärjessä, niin mulla on kuule Monkey Island 2 tämä Monkey, eli tämä Monkey Island 2 apina ja Monkey Wrench. Se apina soitti pianoa siellä baarissa ja sen sai muistaakseni sillä, että laittoi banaanin siihen sen metronomin kyllä. päälle lopettamaan. Mikään muu siihen ei tepsinyt. Sitten sä pystyt ottaan sen apinan ja sitten sä pystyt laittamaan sen taskuun. Ja se on sitten sun taskussa sen jälkeen. Okei, niin kuin sanottu, huumoripeli ja niin kuin näin, mutta... Se on jo sillä alkaa olla vähän niin kuin out there tavallaan se, että sä otat apinan itsellesi. Toki siinä ykkösessäkin oli näitä kaikenlaisia juttuja, että sä pystyit poimimaan esineet, jotka ei sun taskuun mahu, mutta se kuitenkin. Ja sitten se, että niin kuin, sitten, sitä apinaa käytetään niin kuin Monkey Wrenchinä, niin kuin jakoavaimena. Silleen vielä, että niin kuin toi oikein Guybrush niin kuin kattoo kameraa ja sitten ottaa sen apinan ja rupeaa sitten niin kuin avaamaan sitä. Helvetin vesipostia, mikä on siellä viidakossa myöskin. No, siinä alkoi todellisuuden rajat. Lisäksi, joka mielestä... on yksi syy, minkä takia tykkään enemmän ykkösestä, koska kakkosessa on sitä, että se varsinkin loppua kohden sattuneesta syystä, niin se...
Ja mulle oli jo pienenä näytti hyvin kyseenalaiset, laitan tähän hieman fuutakin, että miltä se näytti, kun tota, niin, toi Guybrush tota, niin, käytti sitä apinaa. Musta se näytti, että se käytti sitä apinaa johonkin ihan muuhun kuin pultin avaamiseen. Mutta mua ei, niinku, se apina on joku semmonen, pelin nimi on Monkey Island. Ja isoin niinku semmonen, on siinä pelissä muitakin tämmösiä, mitähän mä nyt keksisin, tämmösiä, no se sylkykisa nyt oli vähän semmonen siinä ja siinä tyylinen juttu. Vähän kokeilulla mennään, mutta tota, mua jäi se niinku mietityttä, että niinku apina tässä Apinasaaressa oli niinku mulle semmonen, mikä pomppaa mieleen semmosena tylsänä ja ärsyttävänä epäloogisena putslana, mutta toki tää on nyt vaan tän hetken mielipidessä voi muuttua. Mulla on juurikin se, että mulla Monkey Ranch. Se saa anteeksi sen, niin kun, kyllä sä käytät just apinaa jakoavaimena. Mm, juurikin koska sen virnistyksen takia, niin, koska se on just, niin, tiedetään kuin paska vitsi niin, tää niin, on. Niin, se on tavallaan, mä hyväksyn sen, I'll allow it, mutta niin kuin, sit taas se, että, niin, no, anyway. Verrokkina esimerkiksi, ja tää on siis, kun mä muistan, joskus aikanaan lukeneen, niin mä oon ihan varma, että se jossain Pelit-lehden vinkkiosiossa tai jossain muualla, mahdollisesti jonkunnäköisessä kolumnissa, pakinassa, voi olla, että ei ollut Pelilehdessäkään ollenkaan, mutta olen nähnyt näin, mä en tiedä mistä pelistä tää on ja mä oon yrittänyt etsiä, että mä olisin niinku, voi olla, että tätä asiaa ei ole tapahtunut oikeasti. Että jossain seikkailupelissä olisi tosiaan, että sun täytyy niinku tehdä, sulla on resepti. Mm. Ja sun täytyy kokata sillä joku juttu, mahdollisesti jossain fansu-jutussa. Mm. Ja yhtenä on jauhot. Mm-hmm. Flour. Ja sun vaan pitää tajuta pistää sinne jauhoja, koska et sä saa jauhoja mistään siinä pelissä. Sun vaan pitää tajuta pistää sinne kukka. Ja flour. Koska flour. Yep. Ja niin kuin, kuten sanottu, voi olla, että tätä ei ole oikeasti tapahtunut. Ja mä en ole itse siis en ole pelannut sitä. Sen on ihan varma, että mä oon lukenut tästä vaan jossain. Mutta jos tämä on olemassa, niin tämä on huono tämä esimerkki on huono siitä, koska niin kuin, kun se ei ole enää edes vitsi, kun se on vaan menee sillä niin kuin fantasiaa. Niin kuin, no, mutta taikuuhan. Jos siellä joku on tämän pelin pelannut tai pystyy tämän vahvistamaan, niin tuonne noin. Sitten, ollaanko me nyt toiseksi parhaassa vai? Se oli toiseksi paras, joo, eli sitten. Ei, toiseksi huono. Nyt mennään toiseksi paras. Nyt toiseksi paras, no niin. Yes. Tämä on vähän samanlainen kuin, tavallaan, se on samanhenkinen kuin klassikko Guybrush veden alla. Mm-hmm. Joka perustuu siihen, juurikin siihen asioiden kääntämiseen tavallaan katolleen. Mm-hmm. Full Throttle. Peli, jota en myöskään ole pelannut alkua pitemmälle. Olen pelannut peliä ja näin, mutta en ole läpi asti. Sun pitää päästä, siinä on tämmönen niinku iso romuttamo, missä on korkeat muurit ja valoheittimet ja vartiotornit. Ei siellä ole ketään, mutta näin nyt on. Ja tota, ovi on kiinni ja ovi saadaan auki sillä, että siinä on siis tämmönen kiskottava köysi. Mutta kun se ovi ei jää auki, se köysi on siinä sivussa. Välittömästi sä päästät köydestä irti, niin se ovi putoaa takaisin alas. Looginen ajatushan on tää, että niin mun täytyy kiskoa se ja sitten jollain jämmittää se naru sinne niin kuin alas. Ei. Kun sun pitää lukita se ovi alas, että sä voit kiivetä sitä narua ylös. Niin, että se kääntää just kyllä toisinpäin sen, mikä se on. Sulla on kirjaimellinen lukko, minkä sä lukitset siihen oven alareunaan ja sit sä kiipeät sitä narua ylös. Ja se kääntää täysin sen niin kuin sen sun oletuksen, niin, mitä se, ja todella loogisesti, ja se on ihan loogista siinä pelissä, että sä kiipeät sitä narua pitkin. Joo, se on, kyllä, sehän on hirveä karpaa siis, joo, kyllä, kyllä. Joo, siis toi on kyllä itse asiassa, koska niinku, kyllähän toi on, niinku, kyllähän pelaajat niinku, tavallaan niitä koulutetaan tekemään ehkä tietyllä lailla asioita, niin se on niinku mukavaa, että se kääntyy niinku päälailla. Tai silleen, että se ilmiselvin ratkaisu, mitä sä rupeat niinku tavallaan grindaa ja yrität monta kertaa, etkä onnistu, niin se ei olekaan se oikee, vaan nimenomaan sun niinku tavallaan pitää löytää se kääntöpuoli siitä hommasta. Ja Full Throttlessa on vielä se, että se on, mä en edes muistanut, että se oli niin tavallaan simppeli. Mä pelasin sen remasteredin tossa vuosi sitten ehkä. Okei, mulla toiseksi parhaaksi putsleksi mönkii
pelisarja, mikä on mun mielestä on aika huono, vaikka se on mulle aika rakas, niin Police Quest-pelisarja, joka on käytännössä niin kuin, että kuinka olet hyvä poliisi tai tämmöistä niin kuin propagandaksi joku tästä kutsua, että se on joku tämmöistä niin kuin. Ja Police Quest 2 täsmällisemmin, joka oli mun mielestä niin kuin huomattavan kiva peli silloin, kun mä sitä pelailin joskus 90-luvun alkupuolella, että olin niin kuin oppinut larryistä kirjoittamaan ja lukemaan englantia ja Police Quest 1 varsinkin. Niin kakkosessa oli, ja nyt mä käytän niin kuin kerrasta, tai tätä Dead End Putzlea niin kuin hyvänä esimerkkinä tavallaan. Et siinä on sellainen kohtaus, että niin kuin Sonny Bonesin pitää niin kuin silloin se mutka. Sen pitää pyssyn kanssa käydä tuolla ampumaradalla ja ampua se ase ja kohdistaa se. Ja sä oot tehnyt sen, niin sä osut siihen maaliin. Kun sä tähtäät maaliin ja ammut, ne menee ihan mihinkä sattuu. Sitten sun pitää niin kuin ruuvata se ase silleen, että se on niin kuin paikallaan. Joo. Sitten tulee siinä pelin aikana sellainen tilanne, että se joutuu käyttämään sitä asetta ja ihan hemmetinmoinen rytäkkä. Ja ei siinä. Sitten vielä vähän myöhemmin pelissä sä päädyt tietenkin sellaiselle lennolle, mikä kaapataan, koska Sonny Bones nyt on joka kerta näköjään jossain pahassa paikassa versus ykkönen, mikä oli ihan peruspoliistyötä. Niin ne terroristit tulee sinne koneeseen. No Sonnyhän on kova kundi, nousee ylös ja ampuu ne terroristit kuoliaaksi lentokoneen kyydissä. Paitsi et ei ammu, jos sä et ole kohdistanut sitä sun asetta silloin sen ensimmäisen hässäkän jälkeen. Joo. Ja niin kun, se on tavallaan semmoinen niin kun aika niin kun looginen, että kun se tapahtuu, että mitä hemmettiä sä et osunut, niin siis se on silleen, että no mikset, sä oot nyt käyttänyt sun asetta, sun pitää huoltaa se. Joka on samaan aikaan, oho, nyt mä räpläsin mun mikrofonin, anteeksi jos rahisin perkuleesti. Niin siis se on samaan aikaan niin kun esimerkki siitä, että sun pitää oikeesti elää ja hengittää tästä niinku poliisin maailmaa. Kun sä pelaat poliisquestia, niin silloin sä pelaat tämmöstä poliisien niinku training manuaalia, koska oikeesti poliisquest 4 manuaali on oikeesti niinku paksu ja se on sitä poliisin toimintamallia. En tiedä. Tää oli semmonen putsle, mikä vähän mietitti, että tuleeko tähän mun listalle, mutta mä halusin antaa poliisquestille jotain ja mä annoin tän sen. Nyt ollaan sitten saavuttu sinne sekä kirkkaammalle kruunulle ja kurjimmalle tyhjyydelle. Bottom one. Bottom one. Ja tästä on kyllä aikaisemmin tässä televisiosarjassa jo mainittu. Se on se Gabriel Knightin kissan liike. Sieltä se tuli. Tämä on sama syy, mikä oli Longest Journey-ongelman kanssa. Mutta siis, kun hyvät ihmiset, jos te ette tiedä sitä, sen ongelman ydintä, niin se ei ole selvinnyt vielä tässä niin kuin tämän sarjan aikana. Kyllä. Tässähän on siis se ensinnäkin, että se ei ole Jensenin putse. Okei. Okay. Niillä oli tuotannossa ongelmia, koska ne teki sitä varten omat uudet 3D-enginet ja niin edespäin ja muuta vastaavaa. Ja siitä on ihan, se on jonkun niitten kesäpojan sivutuottajan lausunto, musta edes nimi ei sanonut mulle mitään, niin mun on sitä turha tuolta kaivaakaan, mutta missä sanoo tosiaan, että ei se ole Janein juttu ollenkaan, että Janeilla oli siihen niin kuin tähän kohtaan peliä, tai siis se, että Gabrielin pitää saada skootteri, että se pääsee liikkumaan ympäri maakuntaa. Ja Gabrielilla ei ole papereita mukana, kun ne jäi sinne, mistä siinä alussa lähdetään keskellä yötä vampyyrien perään. Joten se ei pysty skootterivuokraamoon todistamaan henkilöllisyyttään. Toi on jotenkin niin kuin lähtökohtaisesti mun mielestä tosi kämänen niin kuin asetelma putsuille. On, ja mä en tiedä, että niin kuin mikä se osuus on ollut, mikä Jensenillä on ollut siihen, niin kuin, että mikä sen on pitänyt ratkaista. Sillä on ollut liian suureellinen se sen, niin kuin, ne ei ole pystynyt, deadline painaa päälle. Heidän on pakko tähän jotain, ja se on jonkun tuottajan niin kuin kehittämä juttu siihen, ja ne ei ole kukaan tykännyt siitä. Ne ei ole silloin kukaan, sitä ei ole tykännyt Jane, sitä ei ole tykännyt se tuottaja itse, kukaan koko devi-tiimistä ei ole tykännyt siitä, mutta kun deadline painaa päälle. Niin se on nyt vaan. Se on nyt tämä.
Joten sillä, että ne tietää sen itsekin. Joo. Mutta siis tämä. Sen pitää saada skootteri. Kerro se koko iljettävä tarina. Sen pitää saada skootteri ja sillä ei ole papereita. Mutta sen kaveri, ykkösestä tuttu Mosley, jenkkipoliisi, on siellä, se on väittää aluksi olevansa ainakin, en muista olevansa lomalla siinä kylässä. Joo. Ja no ei silloin mitään merkitystä. Pointti on se, että Mosleylta pystytään sen povarista takista, joka roikkuu jossain. Mä muistan, miten Mosleylta saadaan sen paperin. Pitikö se jotenkin takataskusta nusasta sieltä vai? Joku kuitenkin saadaan Mosleylta saadaan paperit. Mutta kun Gabriel nyt ei näytä yhtään Mosleylta. Ei niin, yhtään sinne päinkään, ne on kyllä niin kuin yö ja päivä. Ja kadulla pyörii kissa, joka aina kun sen leijon lähelle menee, niin se säntää tosta paidanraosta toiselle pihalle. Mm. Joten Gabrielhan tekee loogisesti näin, että se ottaa 2,5 teippiä, tai siis pelaaja tekee näin. Mm. Gabriel ei tee näin loogisesti, pelaajat tekee näin epäloogisesti. Pistää 2,5 teippiä siihen aukon reunaan, joten kun se seuraavan kerran kissa pelästyy sitä ja juoksee läpi, niin sen karvoja tarttuu siihen niin. Paperiin, teippiin, josta saadaan tekoviikset, jotta voidaan esittää Mosleya. Jolla ei ole viiksiä. Tää on juurikin se, kun tää loppuu aina tähän, että sanotaan vain, että voi esittää Mosleya, mutta kun Mosleylla ei ole viiksiä, niin sä tarvit vielä tussin, jolla sä piirrät viikset siihen sen Mosleyn papereihin, jotta se kuva näyttää sulta, kun sä näytät siltä kuvalta. Tää on niin monella tavalla kurja putsle. Että tää olisi ihan hauska, kun tää olisi komedia pelissä. Niin. Mutta kun se ei ole. Se ei kun se on suhteellisen vakavassa. Siis Gabriel-laiteessa on huumoria toki, mutta ne ei ole missään tapauksessa komediaa. Ja kun se on tällaisessa niin kuin vakavasti otettavassa thrillerinomaisessa mysteerissä, niin et... Siis joo, mä en niin oikein osaa edes miettiä, että mikä voisi olla, niin kuin, jos vaikka niin elokuvapuolen ihmiselle sanottaisi, että niin kuin, se on niin kuin vähän sama, että niin kuin, vaikka tuon aikaisemman tuon Seven-leffan siinä laatikkokohtauksessa, niin joku löisi kermakarvoja päähän. Se on niin kuin täysin typerä, niin kuin, että mitä? Että niin kuin, tulee vaan se fiilis, että miksi näin on tehty? Et niinku, eikö nyt juman kautta mitään muuta keksitty? Että tarviiko sitä, niinku, okei, se on ihan selkeä, että se pitää saada skootteri, siihen pitää saada joku haaste. Mutta kun se pitää niinku, oikeasti niinku, sorkkaraudalla kaivaa se, niinku, no joo, en tiedä. Mä oon ihan varma, että tää on yksi niinku, suurista pilareista, mikä tappoi seikkailupelit. Kyllä. Ei tämä putsle, vaan se, mistä tämä putsle kertoo. Sen takia suurin osa, ei suurin osa, mutta ainakin suuri osa menestyneistä ja meilläkin täällä listoilla pyörivistä seikkailuista on komedioita. Koska niissä on paljon vapaammat niin, ja hyvät putsle-kädet. Et kun sitten kun ollaan oikeassa maailmassa, niin se on se, että sulla täytyy olla kirjaimellinen avain kirjaimelliseen lukkoon. Voi sulla olla sorkkaraudakin, niin. Mutta sekin on aika sillä, niin. Että ei tässä ihan hirveästi niin. Miettimistä niin. Ollut. Niin, kyllä. Siis meillä olisi ollut sama ykkönen näissä kurjissa, mutta koska sä sanoit sen, niin mä poimin mun vaihtoehtoisen ykkösen tähän listalle. Se tulee myös Sierralta. Onko nämä meidän... No, ei kaikki esimerkit ei ole Sierralta. Kaikkein kurjimmaksi putsleksi Larry kakkosesta. Semmoisen kohtauksen, että Larry 2 on mun mielestä se on paras Larry, niin kuin mun mielestä. Ihan siis niin kuin, ei nyt isolla marginaalilla, mutta se on niin kuin, siitä mulla on lämpimmät muistut Larrystä. Larrystä tulee jossain vaiheessa kyllä ihan oma videokin. Mut Larry päätyy tropiikkiin, se tarvii, johonkin tarkoitukseen se tarvii kukan, muistaakseni. Tai itse asiassa mä en ole ihan varma, että tarvitsee sitä kukkaa, niin kuin sillä lailla, että tieskö pelaaja jo siinä vaiheessa. Mut pointti on se, että siinä on yksi sellainen kohta, että kun Larry lähtee niin kuin, yhteen tiettyyn paikkaan, niin tulee kuva sellaisesta viidakosta. Ja sitten tulee niin kuin sinne välidemo, missä niin kuin Larry kävelee. Sitten se vähän kurkkaa sellainen piirroselokuvamaisesti niin kuin puusta, että se on päätynyt jotenkin sinne. Sitten se menee takaisin, että se kävelee ympäri ämpäri. Ja se on niin kuin sellainen välidemo, mitä sä et pysty skippaamaan. Sä et pysty ohjaamaan Larrya. Se menee siinä, tekee juttuja ja se on sellainen hauska ja se kestää aika pitkään. Ja sitten se pääsee toiselle puolelle. Mut mitä peli ei kerro, on se, että se ei ole välidemo,
vaan sä pystyt tekemään asioita. Sä pystyt kirjoittamaan sen, niin kuin sen jutun aikana. Ja sun pitää just oikeassa kohdassa sitä kirjoittaa take flower. Niin sit se Larry poimii sen kukkasen samalla, kun se menee ohitte siitä. Ja no, siihen aikaan se ei ollut niin, niin, kuin, niin, niin paha. Mut tavallaan, että ei tosta niinku... Mitä? Tieksää ennen sitä, että sä tulet tarvitsemaan kukkasta? Mun on pakko sanoa, että nyt mä en ulkoa muista, mutta mun täytyy tarkistaa ottaen se asia. Ottaen huomioon, että se on kuitenkin vanhaa sierraa, niin en yhtään epäilisi vaikka et. Joo, mutta se, että niin kun... Ja se kukka ei mun niin kun mielestä edes mitenkään erityisemmin sieltä pomppaa. Ja sit se pointti, että sä et niin kun tiedä, että sä pystyt tekemään. Niin, Et se Larry kävelee sieltä, että se tekee kaikkea. Ja sit se kohtaus on ohitte. Ja jos et sä niinku tajua, että hei, sä voit tehdä asioita. Tää on täys niinku hyvä esimerkki juurikin siitä, missä, mihin viittasin alussa, se, että niinku opeta, varmista, että on niin, opetettu, niin, muistuta niin, ja sit sovella. Ja tää olisi se neljäs siellä, kyllä. Että sit vaatis sen 2-3 aikaisempaa, jolloin sä oot oppinut, että sä voit tehdä tämmösten asioiden kyllä. aikana yleensäkin, jolloin se olisi vähän... Mutta tää oli tota niin mun mielestä nilkkimäinen temppu. Mutta niin kuin sanottu, niin peleissä oli paljon hyviä putsleja, myös niissä vakavissa peleissä. Niin hypätään kärkeen. Onko runner-uppeja tähän heittää? Ei, runner-upit oli muutenkin semmosia hyviä esimerkkejä huonoista ja hyvistä, mutta niin kuin tässä on ihan selvästi havaittavissa kyllä mielestäni mun 3 ja 3 se, että niin kuin miksi ne on niitä, ja paras putsle ei oikeastaan ole putsle, vaan se on kokonainen, niin kuin, voi sanoa niin kuin questline, mutta niin kuin puzzle line. Mm-hmm. Myös tulee Gabriel Knight 3:sta, okay. Eli Le Serpent Rouge, joka vie puolet pelistä tai jotain siihen suuntaan. Siinä on vaan just se, että siinä ei voi niinku yksittäistä, se on suuri kokonaisuus. Mm. Se on vähän niinku se peli, mutta ei oikeastaan, koska se on vaan tietty osa. Mm. Oliko tämä just se, mikä se tehdään sillä tietokoneella? Joo, eli Le Serpent Rouge on, se on muistaakseni myös niin, että se on ihan oikea runo, jonka alkuperää ei tiedetä. Mitä Jensen on muistaakseni? Mä muistaisin niin, että se on oikea, mutta että sit on pikkusen muokattu tuohon. Mm. Mä en enää muista tästä. Esoteerinen noin. Monen niin kuin, säkeistön runo. Ja viittaa johonkin tai sitten ei viittaa ja kirjoittajaa ei tiedä. Siis olettaen nyt, niin kuin, nyt oletetaan, että se on oikea alun perin. Ja jos ei, niin sitten tää kaikki on menee sen pelimaailmassa tapahtui näin. Mutta se on tosiaan niin kuin, runo avataan käytännössä niin kuin säkeistö kerrallaan, ja säkeistössä on aina vihjeitä. Ja kun se sisältää niin kuin ihan kaikkea. Et kun aikaisemmin tosiaan oli puhetta siitä, että sulla on se toi Schattenjäger-tietokanta, ja sit sillä tietokoneella voit siinä tehdä muutakin. Et tosiaan maalauksista etsitään piilotettua geometriaa, sieltä saadaan kuvioita, joita pistellään kartalle sen mukaan, mitä runossa kertoo vihjeet, sen mukaan vedellään viivoja, sen mukaan tehdään kaiken näköistä juttua. Ja sitä tosiaan käydään pikkuhiljaa, että ei se ole semmoinen, että okei, mä aloitan nyt, niin mä oon 5 minuutin päästä, jos mä teen sen tarpeeksi nopeasti. Se on tosiaan, tehdään sitä pitkin peliä, koska sun täytyy käydä välillä kolmion mittaa juttuja siellä kartalla. Ja siis niin kuin oikealla kartalla, ei sen tietokannan kartalla, vaan siis niin kuin siellä pelissä sä meet siellä maakunnassa tosiaan toiseen paikkaan ja katot kiikarilla. Ja mä tiedän, että tämä on pikkusen niin kuin fuskausta, koska toi ei ole yksittäinen putsle, mutta se on jotain, siis mä pelasin Far Cry 4:sta, juoksentelin siellä avoimessa maailmassa ja pohdin vaan, että olisipa kiva, kun joku tämmöiseen, mä en tiedä miksi se tuli 4:n kanssa, jos mä oon kaikkea Far Cry pelannut, mutta niin kuin, nimenomaan 4:n kanssa muistan pohtineeni sitä kiipeillessäni sinne ja kattellessani maamerkkejä, että miksei, niin kuin, että kun joku tekisi jonkun niin kuin Gabriel Knight 3 -tyyppisen
seikkailun tämmöiseen oikeaan maailmaan, missä sun pitäisi mennä kattoon paikoista ja vetää viivoja siellä ja tutkia maamerkkiä ja... Avoimen maailman seikkailupeli olisi niin kuin ihan kova, missä ei ratkaista kaikki ongelmia ampumalla ihmisiä sadoittain kuoliaaksi. Hauska, että sun ykkösputsle on tämmönen putsle, koska myös mulla on tota niin mun top ykkönen. Ja oikeastaan top ykköseen pääsi kyllä tämä ihan silleen, että tätä mä en oikein joutunut edes hirveästi niin kuin arvuuttelemaan. Mulla on ykkösenä Dagger of Amon-Ra, eli Laura Bow kakkosen. Et sehän on vakavamielinen peli, jossa on huumoria mukana jonkun verran. Ja se on hyvä, kun siis se alus Laura on aina ihan kauhistunut, kun se löytää niitä ruumiita sieltä sun täältä. Mutta sitten lopussa kun on sellainen, että jaha, taas joku kuoli, kun tulee se naamashotti siitä. Mutta se putsle on se loppu, kun kaikki on ohitte ja tota niin, Laura on tuolla poliisilla ja poliisi kuulustelee Lauraa. Ja pelaajan pitää kertoa, kuka tappoi, kenet, minkä takia ja kuka sen varasti sen, niin kuin sen tikarin. Kaikki ne asiat niin kuin pelaajan pitää oikeasti niin kuin ruveta kelaamaan sen, että mitähän tuossa pelin aikana niin kuin tapahtui. Ja se on muistaakseni aika julma vielä siitä, että sun täytyy saada kaikki oikein. Kyllä. Ja jos et sä saa, niin sulle ei kerrota, että mikä sulla on väärin. Kyllä. Se on käytännössä game over. Kyllä, siihen tulee tai bad ending. Niin. Laura, se tekijä, käy kauppaamassa Lauran johonkin kadun kulmaan yöllä, kun se jää vapaalle jalalle. Niin se on oikeasti niin kuin mun mielestä, se oli muistaakseni Josh Mandel oli siinä niin kuin pyörittämässä. Laura Bow 2 on mun mielestä semmoinen niin kuin helmi, joka on vähän niin kuin jäänyt silleen muiden Sierran pelien niin kuin jalkoihin. Koska se oli ensinnäkin, että se oli just tämmöinen vakava peli, jossa oli kyllä huumoria mukana jonkun verrankin. Sehän on siis, joo, se on niin kuin vakava samalla tavalla kuin Herkule Poirot. Niin, just. Vakava, ja siis se oli hyvinkin ottanut vaikka se on ahikalaisekseen aika groteskeja, varsinkin kun ne on jumpscareja, joka ne ruumiitten löytämiset, kyllä. Niin se on sillä tavalla niin kuin kepeähkö murhamysteeri. Kyllä. Vaikka on, mutta siis vakava kyllä. Joo, ja mä muistan sen, niin kuin sen lopun, että se tosiaan tunnelma oli hyvin piinaava siinä. Joo. Ja sitten se just, että siinä oli sekin, että Laura oli niin kuin todella tämmöinen reipas, että se Steve Dorian, mikä oli se komea, ahtaaja, miekkonen, oikein kapteeni Amerikka lookalike, niin onkin sitten pelkästään niin kuin pelastettava siinä lopussa. Muistaakseni teloksen jalkansa tai jotain. Joo. Mutta siinä tuli tota putslea poikineen. Ties mikä on muuten Laura Bow 2:n suurin putsle, tai siis suurin mysteeri. No. Miksi ne jää kaikki sinne museoon nimeksi? Ei sit riittää. Se riittää. Kiitoksia kun katselit ja me palataan tähän aiheeseen. No ei, me tähän aiheeseen ei kyllä enää palata. Ei, mutta näihin aiheisiin. Näihin aiheisiin palataan Laurin kanssa sitten tuonnemmin. Kiitos. Hei. Thank you.